Sillä siisti varoittaa. Super voi muuttaa kotisi. Sillä siisti ohjelmassa se antaa kyytiä vaikeimmillekin tahroille ja pinttyneelle lialle. Super Power Cleaner ja sillä siisti. Sinillä siivous sujuu. Osin aurinkoinenkin, vaikkakin... Ja tutkassa näkyy, kuinka nuo sateet ovat meille saapuneet. Etelässä on sitä vastoin aurinkoisempaa ja... Kesäsään ilman ininöitä tarjoaa Off. Tänään 10 uutisissa. Demariministerit ahtaalla rajavartiolakon rajoittamisesta, Heinäluoma pesi kätensä. Selvitimme, mikä ruskisti Etelä- ja Keski-Suomen katajat. Ja 10 uutisten jälkeen tietysti tulosruutuja. Tänään Mika Saukkonen. Kyllä, jep. Formula viikonloppu edessä. Räikkönen jatkaa Amerikan mantereen valloitusta nyt USA-puolella. Siitä uutiset viimeiset. Tonnin kuluttua nähdään. Se oma tyyli on semmoinen luonnollinen oma kädenjälki, joka tulee siihen, teemme mitä tahansa. Ja sen takia on kiinnostava tehdä erilaisille ihmisille vaatteita. En mä ehkä olisi päässyt tähän pisteeseen, jos mä en olisi seurannut tätä mun perimmäistä tarkoitusta, tätä intohimoa, minkä takia mä vaatteita teen. Tunteella ja taidolla. Juhlamokka. Tietysti Pauligin. Ovatko vaatteesi kutistuneet? Garnier Bodytonic kiinteyttää linjasi. Vartalogeeli sellulittia vastaan kiinteyttää ja hoikentaa. Uutuusrollan täsmähoito silottaa ongelmakohdat ja hajottaa rasvakertymiä. Tulos. Lähes 4 senttimetriä hoikempi. Garnier Bodytonic. Garnier. Ruisrääkkä. Joo. Telkkä. Taas. Kato. Mitä? Kanafeta. Bonga kevyt kesätipu. Kanafeta hampurilainen, 3,50. Hesburger! Valkoisesta tuli juuri valkoisempi. Näet eron jo 2 viikossa käyttämällä Pepsodent White Systemiä. Eloveena välipalakeksi pitää huolta, ettei voimat lopu. Asuntosi kun myynnissä on. Meillä sinulle Suomen johtava asuntokaupan media on. Asuntosi esillä netissä, printissä ja mobiilissa on. Etuovi.com. Siellä se ostaja on. Thank you.